Hei sä, nuoren vanhempi tai muu läheinen. Oletko koskaan miettinyt, että minkä takia suostumuksesta ja seksuaaliväkivallasta on tärkeää puhua nuorten kanssa? Seksuaaliväkivallan ja omien rajojen rikkoontumisen näkökulmasta on tärkeää, että näistä asioista puhuttaisiin jo ennen kuin mitään huolta tulee nuoren voinnista tai käytöksestä, eli siis ennaltaehkäisevästi. Nuoren on siis tärkeää tietää omista oikeuksista ja velvollisuuksista, siitä, että aina kannattaa varmistaa, että se tilanne on sille toiselle ihmiselle ok, ja että aina saa keskeyttää tai sanoa ei, vaikka olisi itse ollutkin aloitteellinen tai aluksi ihan mielissäänkin siitä toiminnasta. Kieltäytyminen tai ei-sanominen tai toisen turvallisuuden ja hyvinvoinnin varmistaminen, niin se ei ole noloa, vaan se on itseä ja se toista kunnioittavaa. Eli kun me otetaan puheeksi näitä asioita, me toki annetaan siinä samalla oikeaa tietoa, mutta samalla voidaan kertoa nuorille myös, että hei, jos suhun on kohdistettu seksuaaliväkivaltaa tai sä kohtaat tämmöisiä ikäviä tilanteita joskus tulevaisuudessa, niin muista, että sä saat aina tulla kertomaan niistä. Vaikka tuntuisi nololta, vaikka hävettäisi, vaikka kokisit, että oot itse jollain tavalla syyllinen tähän tilanteeseen, niin koskaan ei kannata jäädä yksin niiden asioiden kanssa. Seksuaaliväkivallan kokemuksista voi olla tosi hankala kertoa vanhemmille tai kenellekään muullekaan, ja sen takia onkin tärkeää, että aikuiset ottaa näitä asioita puheeksi nuorten kanssa. Ja hei vanhempi, jos sun lapsi on kohdistettu seksuaaliväkivaltaa, niin myös sulla on oikeus maksuttomaan tukeen. Älä jää yksin.